päivä 16, siis 16. päivä. Ja otsikkona on Sinun liittosi Jumalan kanssa. Noudattakaa siis ne käskyt ja säännökset, jotka minä annan teille tänään. Ja tehkää ne. Jos nyt kuulet nämä määräykset ja noudatat niitä ja teet niiden mukaan. Ja Herra sinun Jumalasi antaa liittonsa ja armonsa pysyä ja saat palkkasi. Niin kuin hän on vannonut teidän isillenne. Silloin hän rakastaa sinua ja siunaa ja lisää sinua. Hän siunaa elämäsi ja maasi hedelmän. Viljasi, viinisi ja öljysi, karjasi jälkeläiset ja laumasi kasvattaminen siinä maassa, jonka hän on vannonut isänsä antamaan sinulle. Sinua siunataan yli kaikkien muiden kansojen. Miehen ja naisten joukossa ei kukaan ole hedelmätön, eikä karjasi keskuudessa. Ja Herra poistaa sinusta kaikki sairaudet ja heikkoudet. Hän ei pane sinun päällesi yhtään kaikista Egyptin vakavista taudeista, jotka sinä hyvin tunnet. Sen sijaan hän antaa taudin tulla kaikkien niiden kansojen ylle, jotka vihaavat sinua, siis Israelia. Mooses 7:11-15. Mitä tekemistä tällä Raamatun kohdalla on meidän kanssamme nykyään? Jumala on sama Jumala nykyään kuin hän oli, kun Raamattu sanoo, ettei hän muutu. Jumala vastusti vanhassa testamentissa ja Jumala on sairautta vastaan uudessa testamentissakin. Jumala tarjosi parannusta Israelin lapsille niin kauan kuin he palvelivat Herraa ja vaelsivat Herran käskyissä ja säännösten mukaan. Hän käänsi sairaudet pois heistä, Matteus 8:17 sanoo, että Jeesus kantoi meidän heikkoutemme ja sairautemme. Sama Jumala, joka piti huolta kansastaan Israelin lapsista kauan sitten vanhan liiton aikana, on asettanut parantumisen myös meille, jotka elämme uudessa liitossa. Tunnustus. Jeesus, Herra otti minun kipuni pois ja kantoi sairauteni. Minulla on parantava liitto Jumalan taivaallisen isän kanssa. Minua ei kohta onnettomuus eikä mikään rutto tule minua lähelle. Ja minun päivieni mitan hän on täyttävä. Aamen.